taivaallista huomenta. Hitsi, mä näin unta. Mä näin unta laskuvarjo hyppäämisestä. Siinä oli muutama mun kaveri, ja koska mä hänen mua olisi vaikea saada edes lentokoneeseen, niin se oli hyvin epätyypillistä minulle, että siinä unessa sitten hyppäsin ensimmäisenä sieltä, ja mä muistan, että mä tarkastin, että mulla oli niinku tässä jotkut strapit ja sitten vatsan alapuolella joku niinku turvavyön kaltainen, ja sitten, mut sit se oli outoa, että kaulassakin oli joku juttu. Ja tästä nyt sanois, mä muistan, kato kun se alkoi sitten joksikun ihme alien mennä sitten kun oltiin maassa, niin joksikun ihme alien soluttautumisjutuksi heti, että se meni hyvin nopeasti ympäri, mutta mä toivoisin vaan, että mä pystyisin kuvailla teille mitä? Sitä tunnetta, kun mä leijuin siellä taivaalla, että kaipa se oli semmonen juttu, mitä mun aivoni eivät tietenkään pysty recreatea kovinkaan uskollisesti, kun ei ole sitä kokenut, mutta kyllä mä siellä kuitenkin taivaalla leijuin, ja mua vähän surettaa, että mä en pysty kuvailemaan sitä teille tämän enempiä. Eli mä vaan olin siellä. Ja no nyt on tullut sit semmonen juttu, että mä en pysty kauheasti varaamaan tälle oikealle jalalle. Siinä on tossa ukkovarpaan alla, siinä isossa kohdassa. Jalan fysiikka on semmonen, että siinä on niinku pottuvarvas. Ja sit kun sä vedät siitä alas, tai siis montakohan senttiä, 3 senttiä siitä alas, niin sit siinä on niinku semmonen mötikkä. Niin se on käynyt nyt vähän ahtaaksi tässä kengässä ja särkee. Niin mä en nyt sit saatana tiedä, että onks mulla joku lankkuun liittyvä ongelma, koska se just silloin, kun mulla kaartuu toi ukkovarvas ylöspäin, niin sit se rupee särkee. Eli pitääks mun nyt lopettaa lankku sitten vai mitä tässä pitäis tehdä? Et pystyn niinku varaamaan jalalle. Mut nyt mä tunnen sen kuitenkin joka askeleella, et pitää vissiin vaihtaa kuntoilutyyliä. Sit kyllä jää kardio pois, jos tää jalka itestä rupee paraneen, mutta nyt se on kuitenkin ollut 2 päivää tässä. Tänä aamuna huomasin, että se on tämmönen jatkuva kipu tuolla oikean ukkovarpaan alapuolella, että en tiedä. Ei siis tarkoita, että olisi luovutusajatuksia, mut pitää ruveta sit vaan miettiä kuntoilua uudestaan. Tai reinvent my kuntoilu. Et sääli, etten voi tehdä teille lankkujuttuja, kun en tiedä mistä tää johtuu. Mut pitää ottaa tosiaan ne painot käyttöön. Et tekis, jos vaikka tekis 3x12. Mut kun ennenhän mä käytin cross traineria lämmittelyyn. Nyt mulla ei cross traineria toimi. Niin uskallankohan mä ottaa vaan ne painot kylmiltään ja alkaa rykimään ilman loukkaantumista. Yleensä olen uskaltanut, mutta nyt tilanne on toinen, kun ikä on tullut ja jalka on kipeä. Se on niinku silleen, en mä tiedä, onko se turvonnut, eikä se niinku, miten mä arvioisin tämän kivun. Koska mä oon joskus tuntenut tosi pistävää kipua ja tää ei tunnu semmoselta rasitus vammalta joltain, koska ne pahimmat kivut, mitä mä oon tuntenut jalkapohjassa, niin ne yleensä loppu sit kun otti 2 askelta. Eli sä nousit sängystä, niin sit sä tunsit sitä viiltävää kipua. Ja sit kun sä vähän jaloittelit jalkaas, niin se rupes hiipumaan se kipu. Mutta tää on nyt tämmöstä oikein ydekipua, ystäväkipua tässä oikeassa jalassa, että tää sattuu joka kerta. Mut tosiaan mä oon nykyään niin buddha äijä, että mä en niinku sinänsä, että yksi kipu ei ole vielä, se ei niinku hidasta mua millään tasolla.
Että yksi kipuha on vasta tota, täysin suljettavissa pois mielestä. Mutta tota, sitten toki semmonen juttu, että tota, mistähän kauniista paikasta mä nyt kulkisin. Että tota, mä voin jättää tämän huomiota tämän kivun, mutta jos tää vaikka pahenisi tästä ja sit mä en tietäis enää, että uskallanko mä varata jalalleni, niin sit mä en ehkä, en tiedä mitä tekis seuraavaksi, että koska pitäähän mun kuitenkin ostoksilla käydä ja kaikkea tämmöstä. Mä pystyn jäljittämään tämän kivun alkamisen siihen, kun ruvettiin tekemään sitä lankkua, että olisiko mulla tapahtunut joku pieni murtuma tuolla tai joku revähdys tai joku. Kato, kun en ole lääkäri, niin eihän näistä tiedä. Mutta tosiaan se tapahtui myös sen asian kanssa yhteydessä, kun joutui jalat vääntyä aivan ihmeasentoihin, kun tota oli sitä kinoksia. Niin siinä, tämän kahden päivän aikana, niin kun me ollaan hyhä nyt vietetty, niin se on alkanut se kipu. Joko kinoksista tai lankuttimesta. Ehkä se oli viimeinen pisara mun jalalle. Joka on siis, vauriokohta on siis oikea jalka ukkovarpaan alapuolella, mutta ei siinä kohdassa, missä ukkovarvas taittuu, vaan sen jälkeen on semmoinen mönttimäinen alue jalassa. Niin siinä kohdassa mä tunnen se erityisesti, kun mä painan jalan maahan jokaisella askeleella. Ja sitten harvinaisen korostuneesti ja polttavasti se sattuu silloin, kun mä taivutan mun ukkovarvasta ylöspäin. Mut nyt se tuntuu sitten joka askeleella. Mikä lienee? Ei mikään semmonen tiekkö huutava kipu. Not a punishing pain, mutta demoralizing to say the least. Että kyllä se niinku heti vaikuttaa tuohon motivaatioon, kun ei tiedä mitä uskaltaa nyt tehdä ja tuleeko se pahenemaan tästä. No mut hemmetti. Ei sitä vielä tiedä. Tänään ei vielä tiedä mitään. Että nythän se on vasta alkua, että jos se ei tästä pahene, niin mä olen vieläkin täysin toimintakykyinen. Mä en vaan tiedä, että oliko se tosiaan se lankku, mikä sen nyt laukaisi, koska mulla se just siinä taitoskohdassa sattuu nyt. Just siinä, minkälaiseen asentoon mun jalka taittuu silloin, kun mä tota, asetun lankkuasentoon, niin siinä se sattuu nyt. Joten täytyy muuttaa taktiikkaa, ainakin toistaiseksi. Mutta hyvä puoli oli tosiaan, että näin unta laskuvarjohyppäämisestä, tai elämän hyvät puolet ovat siinä. Ja että vein taas yhden roskasäkin, garbage bag. Ja tota, onnistuin viemään vähän näitä, yksi pahvilaatikko ja sitten silppusin vähän styroksia roskikseen. Ja tota, vitsi, toi on hieno puu kyllä. Mä en tiedä, näkyykö se jättimäinen puu, vitsi. Niin iso, ettei ole koskaan ollut. No ei vaan. Mut kuitenkin edistystä on tapahtunut. Hyhä, kolmas päivä. Mun on valitettavasti pakko lopettaa tähän, kun mä en tiedä, mitä tapahtuu nyt mun keholla. Ja huomenna tiedän sitten enemmän, että karkki jutussa ei olla sorruttu. Nyt ollaan edelleen siinä tilanteessa, että yksi nokkasu tarkoittaa puolikasta fatseriinan palaa. Okei. Okay. Niin yksi nokkasu päivässä per yksi desi kahvi. No sehän muuttuu koko ajan, mutta mä en siis ylitä kahta nokkaisua päivässä. Sehän oli se alkuperäinen agreement hyha julistusvideossa, että ei ylitetä yhtä suklaapalaa. Joten mulla tulee toi nykyinen suklaalevy riittämään aika pitkään. Okei, nyt pitää lähteä tuota miettimään ja suremaan jalkaa ja kohti uusia haasteita. Ja vitsi, muuten on kyllä ultra hyvä fiilis kehossa, että kevyt ja energinen, mutta toi saakeli oikean jalan kivistys nyt vähän jarruttaa henkistä puolta, että synnyttää aina sellaisen pienen huolen, että okei, okay, I am capable now. Nythän mä niin kuin toki pystyn elämään, mutta jos se vielä pahenee tästä, niin huhhuh. Sitten rupeaa olemaan taas viinan aika, kun
kerran, mut näin helposti voidaan nujertaa. Kato, nyt siinä hieno. Kato kuinka hieno. Näkyyks teille toi? Tossa. No ei se oikein, tää on tämmöstä blurria, niin. Mutta toivotaan jo, ettei kipu pahene. En mä nyt tää tässä turhan päitä ala juomaan. Mulla on niin monta tapaamista helmikuussa, että ne pitää mut pelkästään jo pinnalla. Staying afloat, niin sanotusti. Mut se on kuitenkin tommoista polttavaa kipua. Se tuntuu nyt korostuneesti tuolla oikeassa jalassa. Ihme juttu kyllä. Kokeile vähän liikuttaa. Kyllä mun niinku mobility on tallella, mutta en tiedä sitten, että tuleeko tää nyt olemaan tästä joka askeleella tää kipu. Outo juttu. Ja vähän uutta kipua itse asiassa mulle, että mulla on ollut paljon kipuja kuntoiluni tai elämäni taipaleella. Ja tää on vähän niinku tämmönen uusi, eksoottinen kipu siinä mielessä, että en ole ennen nähnyt tällaista. Hyvä. Tästä eteenpäin sitten suurella voimalla ja toivotan kans kaikille voimia pyrkimystenne kanssa. Ja lähden nyt, tänään pitää ostaa omenoita, niin pitää mennä kohta kauppaankin. Niin päivä kerrallaan. Ei muuta kuin morjesta.